kirkkoa ei ole ilman somea. Ellei kirkon todellisuus ole myös sosiaalisessa mediassa digitalisaation murroksen takana, kirkkoa ei ole olemassa. Me voidaan pyöritellä kyllä meidän jumalanpalveluksia tai mitä tahansa kello 10 juttuja, joista ihmiset perinteisesti on tietynyt tämmöiset on. Mutta ei ne enää rupea tietämään sisältöä, ellei me niistä kerrota. Mä ajattelen, että kirkon on oltava siellä, missä ihmiset on. Ja ihmiset on hyvin pitkälti sosiaalisen median lonkeroissa. Kirkon on aika siirtyä digiaikaan. Semmoinen huomio, että jengi tykkää siitä, että kirkon tyypit on sosiaalisessa mediassa. Joku saattaa ärsyntyä, joku saattaa seurata vähän aikaa, kyllästyä. Joku taas voi jäädä niin sanotusti koukkuunkin. Ja mun tulon myötä on kyllä lisääntynyt meidän sosiaalisen median aktiivisuus vahvasti seurakunnassa. Ja esimerkiksi seuraajamäärät Facebookissa on kasvanut merkittävästi. Instituutioita juurikaan ei seurata. Ja sen takia on tärkeää olla omilla kasvoillaan ja naamallaan ja nimellään esillä mahdollisimman avoimesti, niin kyllä sitä avoimuudesta tulee yleensä plussa. Että sosiaalisen median suhteen mulla on erittäin huono omatunto. Mä oon siellä aivan liikaa. Mä käytän siihen liikaa myös niin kuin vapaa-aikaa. Ja kun papilla ja kirkkoherralla on työajaton työ, niin voi kysyä, että missä se vapaa-ajan kulma menee. Monta kertaa vaimon kanssa sovittu, että 10 jälkeen ei sometella, mutta ei se pidä. Ja se on aika surkea. Tavallaan pitäisi pystyä vetämään selkeimmät viivat ja rajat, milloin olen sosiaalisessa mediassa, milloin on käytettävissä. Mutta sitten taas jotenkin ajattelen, että se on osa mun elämää. Mä en mene sosiaaliseen mediaan. Mä olen siellä. Mulle on tärkeää, että osa niistä päivityksistä liittyy kirkkoon, mutta osa myös muualle. Että jos mä itse luonnehdin itseäni, niin jalkapallon Jeesus ja juusto on ne mun kiinnostuksen aiheet ja sieltä se nousee. Ja ihmisyyden kautta pitää koko ajan kumminkin viestiä tuolla sosiaalisessa mediassa. Ja sitä kautta se on musta niin kuin vähintäänkin valtakunnallista, mitä tuolla tekee. Ja siinä mielessä nämä rajat häipyy ja musta se on hienoa. Se tarkoittaa, että silloin rupeaa keskustelemaan välillä tamperelaisten ja turkulaisten kanssa. Monelle toiminen sosiaalisessa mediassa saattaa olla kynnyksen takana, mutta mä rohkaisen kyllä lähtemään siihen, että voidaan olla omilla kasvoilla. Se voi mennä myös työntekijästatuksella. On olemassa selkeitä juttuja, jolloin se voi olla ihan hyödyllistä käyttää sitä. Mä oon itse kokenut kumminkin, että mä oon kokonainen paketti ja hyvässä ja pahassa, niin se on paljon niin kuin helpompi vastaanottaa sitä kautta. Tai herättää tunteita. Täytyy suostua myös siihen, että se tunne voi olla hyvin kriittinen, mitä ihmiset tuntee. Mutta mä rohkaisen siihen jotenkin näyttämään karvaa, se näyttämään väriä. Mä ajattelen, että kirkon tehtävänä esimerkiksi on näyttää väriä, toimia ihmisten puolesta, tarvittaessa julmaa Jumalaakin vastaan. Ja silloin pikkuhiljaa mukaan lähteminen voi olla se juttu. Löytää itselleen sopiva alusta, toimia sen kautta. Mä oon siinä mielessä vähän onneton, että mä lähden niin täysillä mukaan. Mä en lähde kovin moneen kanavaan. Mä oon tehnyt selkeitä valintoja. Mun oma suosikkini on Twitter, jossa voi viestiä lyhyesti ja toivon mukaan ytimekkäästi. Ja mä ajattelen, että kirkon tehtävänä on olla nopea ja hidas. Sen takia me käytetään sosiaalista mediaa. Meidän tehtävä on hidas niin, että meillä on aikaa keskustella ihmisten kanssa, kun ne sitä tarvii. Ihan yksi vastaan yksi jutuissa. Tarvittaessa sitten privaatistikin sosiaalista mediaa käyttää. Ja sitten nopeus siihen, että ei jäädä tulee makaamaan, vaan noustaan ja mennään eteenpäin. Kerrotaan vahvasti omaa viestiä. Sosiaalinen media mahdollistaa reaaliaikaisuuden. Me ei aina osata hyödyttää sitä kaikkein parhaiten, koska mä itsekin olen monesti vetämässä juttuja. Mutta mulle on tosi tärkeää ollut esimerkiksi Futiskirkko, mikä me järjestettiin viime kesänä Foodiksen EM-kisojen aikaan. Katsottiin välierät. Meillä oli siellä asiantuntijoita paikalla. Meillä oli oma studio. Isolta screeniltä kirkossa katsottiin. Montastaan ihmistä paikalla. Siellä oli väkeä, joka kertoi vanhempi mies, että hän on viimeksi ollut ripillä täällä. Nyt 60-vuotiaana katsomassa sitä ja haki kahvia sieltä takaa. Ja sitten meillä oli ehtoollinen siellä ja kaikkea muuta. Tätä kaikkea me mainostettiin myös sosiaalisessa mediassa. Meillä oli hashtag Futiskirkko. Radio Cityn kanssa yhteistyönä tehtiin tätä
kokonaisuutta. Mutta se oli trendaava ja se läpäsi ja se oli yksi suosituimmista, koska Yle otti sen myös mukaansa. Eli Ylen siellä kisalähetyksessä ne jatkoi sitä meidän futiskirkkohäsää. Se meni hienosti eteenpäin. Meillä oli muutamasta ihminen kirkossa. Mutta jollain tavalla kirkko oli mukana mulle hyvin rakkaassa jalkapallossa. Olkoonkin, että matsit meni vähän eri suuntaan kuin mä toivoin. Mutta se yhteisyys, mikä vallitsi sosiaalisen median kautta, oli tavattoman hieno. Meillä oli siellä Twitter-seinä, jossa oli mahdollisuus kysellä asioita ja niihin pyrittiin vastaamaan sitten myös asiantuntijoiden kanssa. Eli reaaliaikaista sinne paikalla, missä ihmisillä on mahdollisuus kysellä, mutta reaaliaikaista myös sitten koko Euroopan kanssa. Sosiaalinen media on nykyajan tori. Apostoli Paavali lähti aikanaan toreille ja turuille viemään viestiä ja siellä se lähti oikeastaan ihmisten todellisuudesta. Te palvotte häntä, joka ette tunne. Tuntemattomalle Jumalalle on siis kaiken näköistä niin kuin pystiä siellä olemassa. Mutta hän kertoo sen, jonka hän tuntee. Mä ajattelin, että vähän samanlainen viesti on meillä nykyajan Paavalin seurakunnan tyypeillä, että halutaan olla siellä, missä ihmiset on ja jollain tavalla tuoda tuntematonta tutuksi. Ja kirkko on monille tuntematon, niin sen takia se on ihan fiksu olla siellä. Jos mä mietin hengellistä johtajuutta, niin esimerkiksi Tvaarnat, mulle on Twitter-saarnat niitä. Mun on pyrittävä lyhyellä ilmaisulla kertomaan, kenties jopa huumoria käyttäen, jotain päivän tekstistä. Eli tuoda selkeästi nykyaikaa vanhat viisaudet. Ja siinä välitysprosessissa mä ajattelin, että se on somejohtamista hyvin pitkälle. Somejohtamissa on tärkeää reagoida tilanteisiin ja reagoida nimellä naamalla. Ja se on se avain. Esimerkiksi Facebookissa otin kantaa vahvasti turvapaikanhakijoiden palautukseen. Niin kun laittaa kontroversin tekstin, niin on syytä laittaa nimi alle. Tätä mä pidän johtamisena ja vastuunottamisena, että me kannetaan vastuu siitä, mitä me ajatellaan ja tehdään. Eli mä kaipaan tekoja ja kirjoitettu sana on jo teko itsessään, koska se voi levitä hyvinkin laajalle. Mä ajattelen, että johtamisessa täytyisi näkyä niin kuin sisältö vahvasti. Ja mä oon miettinyt meidän sisällön, että lopulta meillä on vain kaksi tehtävää. Meidän tehtävänä on lohduttaa ja rohkaista. Siinä on kaksi keinoa, armo ja rakkaus. Ja sitten kun se kuorrutetaan huumorilla, lempeydellä, niin siinä meillä on viestintäpaketti. Ja tämä on mun mielestä sosiaalisessa mediassa tapahtuvaa kirkollista johtamista. Me tarvitaan tämmöisiä hengellisiä imaameja ja tätä kautta siihen on sitten tarttunut. Jos mä olisin kirkon diktaattori, niin mä määräisin kirkon työntekijät kadulle tapaamaan ihmisiä, keskustelemaan heidän kanssaan. Vaihtoehtoisesti voisi mennä nettikahviloihin tai huoltoasemalle ja keskustelun lomassa lueskella, keskustella sosiaalisessa mediassa, mitä ihmisille kuuluu. Kysyä, mitä te toivotte kirkolta ja muistaa, että hän, joka kysyy sitä kirkolta. Eli samalla kun me ollaan miettimässä, mitä me kirkkona voidaan toimia, meidän täytyy muistaa, että meidän ihmiset on myös meidän kirkko. Myös ne, jotka on kirkon jättänyt harmistuksissa syystä tai toisesta. Ei me voida unohtaa sitä porukkaa, vaan meidän täytyy kutsua heitä takaisin. Kirkon jäsenyys ei ole se mittari, millä näissä mennään, vaan se, että kirkon mielipide kiinnostaa. Ja kun mä mietin viimeisiä asioita, mitä tässä on noussut, saman sukupuolta olevien oikeudet, vihkimiset, siunaamiset, maahanmuuttajien liittyvät kohtalot, turvapaikanhakijoiden kohtelu, kirkon mielipiteestä ollaan kiinnostuneita. Musta asia on hyvä niin kauan kuin siitä ollaan kiinnostuneita. Ja kirkon on käytettävä sitä ääntään rohkeasti. Eli kyllä mä kirkon diktaattorina sanoisin ja kauppiaan poikana, että menkää sinne ja kysykää, että mitä saisi olla.